Yeah. Oikein paljon tervetuloa taas pienemuotoisen pelitestailun pariin. Siitä on ikuisuus, kun ollaan simulaattoreja pelattu. Ja tämä VR Simulator tässä on peli, mitä mä olen kuolannut siitä asti, kun mä huomasin tän Kickstarterissa. Mä en tiedä, mitä odottaa tältä, koska se Kickstarteri antoi mun silloin jo odottaa varmaan ihan liikoja. Mutta mä ostin tän välittömästi, kun mä huomasin, että jumalauta, tää on Steamissä. Hintaa olisiko ollut 18€. Fuck that, ei kiinnosta. Mä haluan testata. Tätä pelataan ohjaimella. Mulla on tässä Xboxin ohjain sylissä. Ainakin niin toi antoi ymmärtää. Ja mä en täältä siitä pääse mikään. Eikö jaa? Oh, fuck that. Okei. Ohjaa pois. Ja pelataan. Ennen meillä oli Quad Simulator. Nyt meillä on VR Simulator. Leroy motherfucking Jenkins. Fuck you! I must go. My people needs me. Kuinka korkealle meinasit mennä? Okei. Okay. Nice. Okei, tuossa pikkukuvassa, siis vasen alalaita, mistä näkyy tuo karhun naama, niin kaikki varjostuksetkin tulee, siis wow. Tähänkin mä saan tähän veteen. Tähän veteenkin saa siis heijastukset ja kaikki laitettua. Mutta musta tuntuu, että wow! Mä lautan mikä kokoinen kaa. Niin, musta tuntuu, että mun kone ei välttämättä nautti siitä kauheasti. Hei, hyvä juoksu. Mä tarvitsen... You're too stupid. Well, fuck you then, game. Teemytset. Nää on lisää pizzaa. Fuck yes. Mitä täällä on? Täällä on lokkeja. Se on kana! Leroy! What up? Oh! Hunajaa. Ai! Jumalauta. Mä kuolin! Wow! Saanko pitää mun hatun silti? Ooh yeah, mä motherfucking top bear. Sieni. Ah, plus yksi intelligensa. Okei, elikkä syömällä... Ui, smell ykkönen. Okei, syömällä sieniä. Oh god. Just näin. Syömällä sieniä siis saan kaikkia juttuja. I wanna fucking kill you! Dammit. Hyvin hämmentäviä ääniä. Wow! Toi varmaan käy päällä. Rapid duck. Okei. Okay. You know what? Fuck you, wolf! Oh shit. Okei, mutta eiköhän tämä konkluudaa tämän lyhyen testailun tästä pelistä. Tykkään todella paljon. Tulen pelaamaan todellakin striimeissä tätä joskus. Jätä ihmeessä mielipiteitä tästä. Mä en tiedä, teenkö mä joskus lisää mahdollisesti videoa tästä. Saa nähdä, katsotaan. Minäkin tässä vaiheessa me palaamme ensi pelivideon merkeissä ja se on nyt moro.